morjesta. Lähdetäänpä takaisin sinne Särkälle, kun tässä Porvossa nyt on vähän aikaa vietetty. Niin. Melko lämmin keli on luvassa, 29 astetta. Sehän merellä on aina pikkusen parempi olla. Kummiskin. Meillä on yksi uusi kippari, tai on se ollut aikaisemminkin meillä mukana, mutta niin meinasivat, että se tuo meidän varakippari ja sitten niin meidän tämä uusi harjoittelijakippari, niin ne meinas kolme purjehtia. Mulla on tuolla, mä teen yhden pikku jutun tuolla alhaalla sitten. Mutta keli pitäisi olla kyllä meillä kohilla. Ei pitäisi olla siinä mitään valittamista. Me ollaan laitettu nyt kahdella köydellä tämä. Nyt mä joutaan uittaa tämä toinen köysi sitten vaan tuolta. No niin, ruvetaanpa irtautumaan. Voit päästää sieltä. Eivät saaneet irti tuota koukkua, koska se jotenkin oli jäänyt sen narun sinne vähän niin kuin huonosti. Niin jouduttiin vähän pärkkäämään tuossa. Mutta vene on irti kummista. Tässä on tässä Emäsalon sillan kuppessa niin tuommoinen kahvio ja sitten on septin tyhjennyspaikka. Niin ajateltiin, että tyhjennetään tuo septi, kun niin se on nyt tämä jonkun aikaa ollaan oltu tässä, niin se oli parkissa, se on tuossa. Niin saatais septi tyhjäksi. Ei onnistunut tuossa, se oli jotenkin outo se pää, niin emme saatu sitä passaa mitenkään tuohon. Tää Särkälä tyhjentää. Tässä on venettä liikkuu tässä Porvoojoilla niin aika paljon, että joutuu vähän kahtomaan, että ei törmätä kenneen. Eti. Joo, laitettiin purjet iteskuuttava ja sitten tuo maaston iso purjen. Mennään, ryssitään nyt ihan täysin vastatuuleen, niin paljonko päästään vaan. Ja olikohan se eilettäin, niin saatiin semmonen vinkki yhdeltä oikealta purjehtijalta, että nämä köydet, mitä tässä on meillä tullut tuolta mastosta, niin niillä oli joku hieno nimikin, mutta ei jäänyt kyllä mieleen, niin ne kannattaa aina kiristää niin kuin vastapuolelle, kun mihin tuo masto menee, silloin kun vastatuuleen kuljettaa. Niin saadaan sillä pysymään tuo masto muodossa. Mutta tosiaan meillä on se parikymmentä mailia vähän reilu jäljellä ja nyt vasta kellokin on jo melko paljon, osaako joku sanoa paljon, se on jo yli 2. Mutta meillähän ei ole mikään kiire ole ja meillähän kato se oma paikka siellä, kato Särkällä, niin tarvii jännittää, että onko, tietenkin onhan se voinut joku ottaa, kun ajatella, että nytkö ne lähti. Se on 9 metriä sekunnissa tuulee ja 5 kuletaan ihan vasta tuulle, että ei tämä mikään aivan älytöntä vauhtia, mutta me yritetään mahdollisimman vähillä käännöksillä kumminkin mennä. Se on vähän niin kuin se ajatus. Siinä suoraan kohti ollaan menossa jotakin tuommoista alusta. Kerdan niminen. Suomen lippu näyttäisi olevan. Miksi me mennään sitä suoraan? Häh? No kun me halutaan mennä. Kokeillaanpa pilotti, että miten se kääntää. Niin. Elikkä hias kääntö ja vasemmalle ja 10 sekunnin päästä kääntö tekee. Oi, on kerkeä kääntää. Häh? Kerkeä. Katsotaan väärää suuntaan. Niin. Nyt katsomaan, että nyt se lähtee kääntämään, että miten nuo iteskuuttavat toimii. Sinne jää. Menee liian pitkälle, pääsee menemään tuo. Onko se löysällä joku? Sininen naru taisi olla löysällä. Lentelee tuon.
Nyt se sanoo, että käännös on valmis. No niin, tässä tuli teillekin kerrottava tässä välillä. Niin semmonen vähän joutuu piättelleen kiinni, mutta tää ihmeteltiin, että kun se on tällä rytyllä meillä tää purje, näin. Niin täällä on semmonen, millä tämä purje lukitaan tänne alas kiinni, niin siellä on semmonen vähän oma rakennelma ollut. Me ei ole koskaan nähtykään, minkälainen sen pitäisi olla. Niin se on nyt pettänyt se rakennelma. Ja meillä on sitten tuolla näkyy tommonen yhdessä kohti, niin se on lähtenyt sitten sieltä tämä purje irti tuolta sieltä uraasta. Niin nyt ei kyllä enää yhtään varma, että kun se pullottaa niin paljon, että saadaankohan me takaisin tätä purjetta veettyä tuonne. Masto. Mutta meillä on semmoinen suunnitelma, että me purjehittaa niin kauan, että jos me ei saa sisälle niin kauan, että ilma tyyntyy ja sitten kiivetään vaikka tuonne mastoon jotenkin sitä korjaamaan. Minä lähden tuonne hommiin, niin siellä on sitten purjehtijoita tuolla. Että koittakaa pitää vene oikeassa kurssissa ja katsoa, että mennään kumminkin mahdollisimman vastatuuleen. Meinasin, että jos kahvit rupeaa juomaan. Se vaan menee juomaan kahvia. Semmosta. Ei muuta. Tällä kertaa. Joo, meni ihan rinsessa hommiksi tämä. Täällä kun hommasin tämmösen vähän hävimmän niin petauspatjan tänne. Ja leikkasin sitten vaan kolmion mallia. Ne kolmiot, mitä tästä jäi, niin laitoin sitten vielä tämän patjan alle. Eli tässä on periaatteessa niin 14 senttiä nyt tämmöstä semmoista muisti patjaa, petauspatjaa niin lisänä sen menee alkuperäisen patjan kanssa. Niin jospa se tässä pystyisi sitten nukkumaan vähän paremmin tässä. Semmosen tässä tein samalla kuin nuo muut purjehtit. Missä ne onkaan menossa? Maata siellä näkyy vielä ja ja tällä pärjäisi sitten kato iltaa asti. Mutta hyvin ollaan vastatuuleen tultu tällä purjekompolla, mitä meillä nyt on käytössä. Kumminkin tuo tuuli niin on nyt tosi hyvä siinä, että se tuulee tasaisesti sen 10-9. Että ei ole mitään puuskaa, vaan se on ihan koko ajan tasainen tuuli. Hyvin pystyy menemään. Jaa, sinne menee joku vähän isompi vene. Semmonen päivitys noihin patjoihin tekasin tuossa matkan varrella. Joo, meneekö kallellaan mennään. Just ja just pysyy makkarakeitto tuossa. Lämmitetään sitä, mitä tehtiin silloin joskus. Niin sitäkö sen verran kallellaan mennään vastatuuleen. Laitettiin se iso kenua rullapurje tuonne. Niin miten on muuten mennyt sinulle? Kun se vähän tuo tuuli heikkeni, niin tuntuu, että ei oikein saa päästä menemään. Nyt kuulemma ei tuule kuin 10 metriä sekunnissa enää. Katsotaanpa näkyykö se, pääsinkö mä tästä kurkkaasta. Siinä se on kuule riekalle. Mutta hyvin se vie venettä vielä. Oiskaan tuo saattanut mennä tosiaan, mutta eipä nyt märistä sitä. Ties saahan kokkaasta uutta. Joo, me on jouttu tulemaan tosiaan niin aika lailla vastatuuleen paljon, että vielä on 11,6 mailia jäljellä. Ja mitähän me ollaan tänään tultu? Missä sit rippimittari tuossa tänään, niin 16,7 on tultu. Ei se nyt paljon, ootapa mitä mä sanoin, 12 ja 16, niin 28 mailia. Niin kuin 5 mailia tullut niin kuin lisää tässä. Laitettiin tuo, se rupesi niin kovasti taas tuulemaan ja jouttiin kääntymään, niin siinä samalla sitten laitettiin tämä itse skuuttava.
ei kovin sievästi mennyt vaan tuo rullakenua tuolla keulalla. Se on tuommoinen paksu pussi tuolla, mutta se tuuli niin kovasti, niin ei ajateltu sitä, että miten se menee, kunhan saadaan sisään se vai. Veneitä on kyllä mukavasti näkynyt nyt. Siinä on moottoriveneilijää ja sitten on purjeveneilijää. Purjeveneilijää moottorilla ja ilman ja pallopurjella ja tai mikä se nyt onkaan se. Kuutisen mailia enää jäljellä. Ei ole enää paljon. Ja ollaan nyt joutu jumppaa sitten rullaa kenua niin puolelta toiselle, kun ollaan tässä käännyt. Tuuli meni niin heikoksi, niin se ei enää tuolla iteskuuttavalla sitten kulkenut meidän mielestä riittävästi. Mutta tosiaan niin ei ole enää pitkä matka. Harmajakin näkyy tuolla, missä on tuo Viking Line, niin sen takana. Ja venneitä on paljon. Se on Vuosaari on tuolla. Ja se yhdellä tuli meripahoinvointia, mutta se, vaikka täällä nyt tää keli on melko loppujen lopuksi aika rauhallinen, se pikkusen vaan keikuttaa, niin mutta kyllähän se, jos kato sipsiä syö ja limukkaa juo, niin eikä mitään muuta, niin kyllähän se voi olla, että se voi olla niin kuin se osasyy siihen, että sitä meinaa pissattaa, niin. Mutta tulipa aika rauhallista. Tuuli vähän meinaa tyyntyä ja on tämmönen niin kuin rauhallinen keli. Pääsinkö mä tänne? Meinaa vaan aina pyöräyttää välillä tuo tuule yhtäkkiä mihin sattuu suuntaan, miten se sanotaan. Ei ole enää pitkästi. Meillä vaan hävisi tuo reitti kokonaan. Meillä ei nyt ollenkaan reittiä, niin mennään kartan mukaan sitten. Siellä on merivartioalus, se iso alus, mikä mä en muista sen nimiä, niin tuolla. Ja venneiden määräkin oikeastaan vähän väheni. Mä en tiedä, kello mahtaa olla jotakin, onko se on kohta 9, niin yllei oo jo 9 illalla. Se on tällainen, kun päivällä on tultu ja sitten kumminkin tuo matkahan on ollut aika pitkä loppujen lopuksi, vaikka ei olisi pitänyt olla. Mutta kun me on jouduttu, niin ei ole päästy sitä reittiä pitkin tietenkään tulemaan, kun vasta tuuli on ollut. Niin, sitten kun ollaan tässä lähellä, että ei ole enää pitkä matka, tuossa on harma ja on ihan tuossa lähellä, niin eikä tässä varmaan olisiko 3 mailia enää. Niin se tuntuu, kun tämä vauhti kato tällä hiastu, että ei mennä ennen kuin 2-3. Että se olisi melkein pakko panna moottori, että päästään perille. Mutta niin kuin silloin, kun lähdettiin ekaa purjehukselle, niin minähän silloin jo vähän ajattelin, että jos kumminkin mahdollisimman vähän käyttäisi tänä kesänä sitä moottoria. Että silloin, kun ei ole niin kuin oikeasti kiire. Totta kai sitten, jos on kiire, niin silloinhan sitä mennään sen mukaan, että kumminkin jos on pakko niin kuin johonkin päästä. Mutta niin kuin nyttenkään meillä ei ole mitään kiirettä eikä hätää, niin me vaan mennään rauhassa täällä. Niin. Nyt jännitetään, tuleeko se purje vai eikö se tuu. Siis näette, kyllä se menee nämä, kun se pyörähti jo nyt. Ei mitään hätää. Mennään jo 1.3. 1.3 mennään jo. Joo, se on hyvä, sen lukitteen. Lepposta hommaa tuolla. Saanko mä vettä tuon toisen? Mä haluan testaa. No niin, vejaa vaan. Mutta sitä joutuu vähän piättää, että se tulisi vähän siistimpi, niin se. No niin, nyt se tipahti. No niin, vejaa. Hyvä. Sinne se menee, vejaa. Sulla ei vaan hanskoja nyt, mutta ei se nyt. Niin. Anna löysää. Löysää vaan, anna löysää. Veä. Katsotaan, kuinka hieno saatta tehtyä.
Joko laitetaanko jo moottori? No niin, Veja. Laitetaanko me moottori käyntiin vai ajotaanko me, jäähänkö me tähän lillumaan sitten? Hei, nyt on hanskat käysä, niin rupia. Mutta nyt ei pysty mistään ponnistaan. Joo. Onko se jo sisällä? Ei oo vielä, annahan mennä vaan. Siellä menee poliisikatot täysiä, pillit päällä. Veja, veja! Mulla vaan pelattu, että tää yhden. Anna vaan löysää, veja, veja! Veja, veja! Veja, veja! Vielä, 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 vielä vaan, veja vaan. No niin, joku mä voin löysää toi yhden narun tosta narun. Näin, sai ne purjeet sissään. Ei ollut ongelmaa purjeitte. Tuo vähän tuo mastoni purje, iso purje, niin meidän pitää se käyttää ulkona ja situa tuo alapää kiinni. Mutta nyt on rauhallinen keli, niin en tiedä jaksaako tänään, mutta huomennakin pitäisi olla aika rauhallista. Niin sijoitaan se tuo alapää kiinni. Saahan toimii se vähän paremmin. No niin, ottaa kiinni siitä keskeltä. Mistä me menin? Mä en näytä sut huomenna takaisin. Tää pettää se, se ei pettää. Ja mä annan sen narun sun. No niin, parilla olemme. No niin, joo. Hyvin onnistui parkkeeraus kyllä nyt. Ja vaikka vähän tuuli niin kuin tuolta väärästä suunnasta. Pikkusen väärästä suunnasta. Kiitoksia tästä reissusta teidän kanssa. Ja laittakaa kanava tilaukseen, jos vähänkään tuntuu siltä, että kiinnostaa nämä meidän höpinät ja jutut. Niin